Mitä varhaiskasvatus on? Lapsella on oikeus osallistua varhaiskasvatukseen. Sen tavoitteena on tukea lapsen kasvua, kehitystä, oppimista ja hyvinvointia. Varhaiskasvatuksessa ja esiopetuksessa työskentelee koulutettuja varhaiskasvatuksen ammattilaisia. Suomessa varhaiskasvatus ja esiopetus ovat osa koulutusta. Varhaiskasvatukseen voi osallistua päiväkodissa, perhepäivähoidossa tai avoimessa varhaiskasvatuksessa, kuten kerhossa. Huoltajat valitsevat lapselleen sopivan tavan osallistua. Lapsi voi aloittaa varhaiskasvatuksessa aikaisintaan yhdeksän kuukauden ikäisenä. Ennen peruskoulua lapsi osallistuu esiopetukseen. Koulu alkaa yleensä sen vuoden elokuussa, kun lapsi täyttää seitsemän vuotta. Päiväkodissa ja perhepäivähoidossa annettava varhaiskasvatus on maksullista. Maksu määräytyy huoltajien tulojen mukaan. Lapsi voi osallistua varhaiskasvatukseen neljä tai vaikka kahdeksan tuntia päivässä. Päivän pituuden mukaan lapsi voi saada aamupalan, lounaan ja välipalan. Kerhot ovat maksuttomia ja niissä lapsi syö omat eväät. Henkilöstö tekee yhteistyötä huoltajien kanssa ja tukee huoltajia lapsensa kasvatuksessa. Lisäksi yhteistyötä tehdään esimerkiksi neuvolan, koulun, kirjaston ja kulttuuripalveluiden kanssa.